Tervetuloa Vantaan Kivimäkeen Lintukallion tie 6. Tässähän me ollaan nyt 1980 rakennetun paritalo-rivitaloyhtiön 105-neliöisessä. Yhtiöjärjestyksen mukaan olisi luvassa 5 huonetta, mutta kyllä mä sanoisin, että tämä takkahuone yhdessä tämän olohuoneen kanssa niin luvataan 4 huonetta, avokeittiö, sauna huoneistossa. Tämä kotihan on kokenut 2019-2021 aikamoisia muutoksia, kun tämä on lähes, kyllä voi sanoa, remontoitu täysin. Keittiön ja ihastuttavan kylpyhuoneen yhteydessä on myöskin sitten uudistettu tuo käyttövesi ja viemärit aina tuonne talotekniikkaan asti. Vaihdettu osaltaan tämä kattomateriaali ja saatu upeat upotetut valaisimet tähän, lattia uudistettu ja sitten myös sähköt koko tähän huoneistoon. Sitten kun sisätyöt saatiin tehtyä, niin sitten siirryttiin tuohon ulos ja nythän meillä on tarjolla tässä lähes 18-neliöinen upea lasitettu terassi. Ja sitten lopuksi vielä tuo piha pore-altaineen. Tämä Kivimäkihän on tämmöistä ihanaa pientaloaluetta, jossa perheen on ihastuttava asustella. Palvelut, liikenneyhteydethän ovat erinomaiset ja koulut, päiväkodit tässä hyvinkin lähellä. Mainittakoon, että Martinlaakson juna-asemalta ja linja-autoasemalta lähtee sitten kulku niin Espooseen, Helsinkiin kuin Itä-Vantaankin suuntiin ja junalla sitten näppärästi lentokentälle. 24 avattiin sitten tuo valtavan suuri Lidlkin tuohon noin, että kaikki täällä sitten toimii. Sen vielä mainitsen, että täällä on todella paljon niin aktiiviurheilijoille kuin sitten ihan harrastelijoillekin tätä luontoa ja erilaisia liikuntamahdollisuuksia. Ja esimerkiksi toi Vetokankaan uimapaikka on kyllä kovasti suosittu ihan vuoden ympäri, että paljon on avantouimareita. Tämän kaupan yhteydessä myydään myöskin tuo alakerrassa oleva lämmin autotalli ja varastotila, joten autoilijankaan ei tarvitse sitten väristellä talvisinkaan. Mutta nyt me lähdetään katsomaan tätä ihanaa kotia. Tervetuloa! Ja näin on nyt sitten kierros tehty. Jos ihastuit tähän kotiin, niin ole minun yhteydessä. Lähetän asiapaperit jo etukäteen tutustuttavaksi, jotta voit sitten rennosti tutustua tällä paikan päällä tähän ihanaan kotiin. Minä olen Kirsi Sainio, etuikkuna LKV ja autan myös sinua näissä asuntoasioissa.